Terve teille taas, nyt meillä olisi täällä unboxattuna täällä niinkun uus tämmönen paketti. Ja otan sen paljastakaan vielä aloitasta paketti, kun te näette. Näette mitä itse täältä löytyy. Condenser mikrofon täällä niinkun studio condenser mikrofon. Tähän pakettiin kuuluu siis itse se mikrofoni, sitten kuuluu mikrofonin johto, ja sitten kuuluu se pidike, mihin mikrofoni laitetaan, ja sitten se mikrofonin teline, joka laitetaan pöytään kiinni, ja sitten filteri. Mikrofoni on siis joka luottaa ääntä, ja telin mikrofoni pidike on se, missä laitetaan kiinni. Siinä telineeseen, millä saa kiinni telineeseen, ja telineet, mikä pitää sitten paikalla, ja johtaa semmoista virtaa, sen tiedätte. Sitten se pop-filteri on se, mikä kaikki puhkumissa, puhumisahinsa ja kaikkea ne poistaa. Eli ei kuuluttaa sitten tuolla. Ja koneella säädetään sitten vielä. Täällä on vielä tämäkin. Sitähän siinä ei mainita, että siinä on myös tämäkin mukana, mutta sehän on vaan hyvä plussa, jos siinä on tää mukana. Käyttöohjeet. Niin voidaan luetella, että löytyy Element on 34. Pressure Gradient Transducer. Sitten Polar Pattern on unidirectional. Ja Frequency Response on 20 Hz, alkaa 20 Hz, alkaa 20 Hz ja menee ja alkaa 20 Hz ja menee tuonne 20 000 hertsiin. Eli alkaa 20 hertsistä ja yltää tuonne 20 000 hertsiin. Output impedance on 150 plus 30% at 1000 hertsiä. Load impedance on 100 ja eikö load impedance on 1000 siis 1000 on load impedance. Ja equivalent noise sea level on 16 deppaa, max SPL on 130 deppaa at 1000 GHz. Yhtä suuri kuin 1% THD. S-kauttaen ratio on 78 deppaa. Electrical current on 3 mA. Net wave on 304. No, te ette tiedä. Tai sitä ei tästä. Tässä on itse asiassa se mikä laittaa sen tuulivuista, tässä on itse asiassa se pop-filter, löytyy tästä siihen pop-filter, joka tasoittaa jokin puhkumisen. Äänet on tässä pop-filteri. Tässä on se pidike, jolla saadaan kiinni siihen telineeseen. Tässä on toisella pidike, mutta tässä on sitten se
päähän, niin laitetaan se teline kiinni sitten. Ja täällä on vielä tämmönen USB, jos on laittu sen USBn kiinni. Tämmönen. Mukana tullut. Mutta varmaan tällä on sitten suora liittoa. Tässä oli tästä teline sitten. Mutta tää on isompi, tää on nyt taitettuna tänne, mutta tää on nyt isompi. Lähtee pois, tää on nyt taitettuna. Näin. Tässä on sitten tässä mikrofoni, löytyy tästä. Löytyy mikrofoni tässä on tästä sitten. Löytyy. Tai samassa videossa, mutta pätkän asennetaan.